Voi peijakas Benjamin, mitä sä teet meidän pojallemme? Häpeäisit! Mitä muttia? Lopeta se Anselmin rääkkääminen! Ai niin, lasinen. Kuule poika, sä olet myös pahassa pulassa kun kaadoit kahvit minulle. Ei! Täällä on vapaata. Tämä on minun mankini. Nyt ei ole aikaa väittelyyn. Mennään nyt jo peijakas. Okei. Tuo pipo näyttää jotenkin tutulta. Ja tuo poika. Eikai vain. Eikai hän ole se Julius-poika. Se hoitolapseni. Se paholainen. Julius, mitä sinä oikein leitit? Ai, Julius! Julius, ei saa heittää kiviä! Eikä lapioita! Eikä lautasia! Julius, jos sinä vielä kerran heität jotain, niin sitten minä ilmoitaisin vanhemmille! Benjamin! Voi peijakas! Minä en kyllä jaksa kävellä noin pitkää matkaa. Peijakas! Vauhtia! Peijakas! Voi peijakas Benjamin! Missä me olemme? No, me olemme eksyneet. Voi peijakas sinun kanssasi! En minä mikään peijakkaan navigaattori ole. Pitäisi olla! Kuule, sinä voi käskyt kävellä minun suoraan. Harrille! Harrin luola ei saa tulla. Keitäs te ootte? Menkääpä pois mun mettästä. Ei mitään muttia, häipykää täältä. Me olemme eksyneet. Aha. Kaupastaa meidät takaisin tielle. Niin mitä sanoit? Sirpa, minä en kykene tähän enää. Hyvä on Benjamin. Minä menen yksin. Ole hyvä, Babor. Kiitos Benjamin. Mikäs Hanssasi tämä on olevina? Ei tästä ole mihinkään. Sirpa täti. Ja tämä näin. Mitä ne luulee? Babor! Mitä? Mitä äijä? No mitä et muira?
Lätkivä. Joo. Siinä oli aikainen vähän tässä. Joo. Mitäs kuuluu velipoika? Ihan hyvä. Joo, missä sä oot ollut kaikki nää vuodet? Mitä sä oot täällä päin tehnyt? Mä asun täällä. Aha. Niin. Joo, laitat sä rahaa keruu hommissa. Joo, huomasin. Saako liittyä seuraan? Tottahan toki. Ohos! Mulle toki. No niin. Tämä on hyvin tehokas tapa saada rahaa. Ymmärrän. Mä olin tienannut jo 5 senttiä viikossa. Tämmönen palkka. Teitä ei tarvitse. Kyllä aika vähän.